Mikä meininki? Olen menossa Krugerin kansallispuistoon. Herättiin jo ennen auringon nousua, 4:30. Hullutta. Mut en mä tiedä, mun mielestä se on jotenkin hienoa herätä ennen auringon nousua lähteä bongailemaan. Ehkä musta on vikaa. Why do you say couple there? Yep. Couple. Yeah. Yep. You're a couple. We are two people. Yeah. Oh, two people. Yeah. Oh, it's a mistake. Oh, two, yeah. You're from country? Finland. Oh, Finland. Sir, enjoy yourself. Thank Do you. you have a pen from Finland? Pen? No, sorry. What No, do you sorry. have from Finland? Ah. T-shirt. Laji tuntematon. Näyttää peuralta. Aika lepposi. Tien vieressä hengailevat. Ensimmäinen norsu bongattu. Yksinäinen. Se on jokseenkin iso. Auto hajos. Menikin jo vähän liian hyvin. Takaluukku hajos. Ei mene kiinni enää. Siellä se putosi niin kuin pulttihässäkkä irti ja no. Nyt me pitää keksiä jotenkin miten saadaan fiksattua se. Nyt mennään. Onneksi me huomattiin tämän vikan nyt tämmöisellä Krugerparkin campingmestalla ja täällä on kauppa. Mennään katsoa, jos niillä olisi superliimaa. Tämä on väliaikaisviritys. Näytäs nyt Jere, kun hienosti se pysyy, kun sitten renkkaa. Aika hyvin siis. Meillä kävi ihan mieletön tuuri. Katsotaan nyt kuinka hyvä se tuuri on. Niin, en Loppujen tiedä. lopuksi oli, mutta näyttäisi hyvältä. Kaupasta. Matkamuisto myymälästä. Tästä matkamuistomyymälästä löysimme superliimaa. Karhennetaan pinta. Se tappaa meitä häirinnän hyönteisen. Pisteet kotiin, ötökkä. Ei lintu. Jostain kummasta syystä me halutaan, että saataisiin luukku kiinni, niin se menee lukkoon, koska muuten ei saada mitään ovi lukkoon. Keskuslukitus ei aina lukita, jos lukukin ei ole kiinni. Ja mä oon kuullut juttu, että varastetaan paljon autoja, niin olisi kiva saada ovet lukkoon. Joo. Nyt rasvat pinnasta pois. Me ollaan ostettu aikaisemmin tämmönen Sauberman window cleaner. Halvin mikä kaupasta löydettiin. Yes. Ympäri pörrää malariakärpäsi. Sitten lähdetään Ubergluuta. Superglue. Oi. Reilusti vaan. Reilusti. Tää enemmän sitä parempi. Oletko sä siihen toiselle pinnalle laittanut vai? Ei tarvitse toisella vaan. No pitäisikö sittenkin laittaa? Mä laitan toisellekin pinnalle. No Sitten tarkka paikka ja... Pidetään siihen paikallaan vähän aikaa. Tai no pistää nää ruuvit myöhemmin vasta. Ei näytä ainakaan vielä pitävän tyhtä. 3 sekuntia luvattiin. 3 sekuntia! 1, 2, 3 ei pidä. Jumalauta. Elefanttimaja ääs. Nyt sä et pysyvä iteksä. Kärpänä ruomin persvako. Malariakärpänen se. En mä tiedä, ei tää on oikein jämähdä. Paha. Ei yleensä superliimainen näin kauan kestä. Oliko siitä ohjei? Se on kiinaksi. Apple to one surface only. No, antaa olla ja luotetaan, että se lämähtää siihen. Mä odotan 3 sekkaa, sit mä tulen lämmäs, että luukun kiinni. Selvä. Tää lopun tänne olo. Ei perse, nyt meidän autoilleen se heinäsirkka.
Se on sun housuissa. Siis noit tuon tuolla sisällä. Älä rupea Joo. säikyttelemään. Tää on nyt ihan hirveästi tekee. Noniin, nyt kun odotellaan liiman kuivumusta, niin on hyvä aika korkata hieman Ironbrewtä. Skotlanti on ainut paikka maailmassa, missä myydään, no ei ainut paikka, missä myydään, ainut paikka, missä sitä myydään enemmän kuin Coca-Colaa. Ja nyt näköjään tänne on tehty oma Ironbrew. Ja lähtee kilpailemaan skottien kanssa. Maistetaanpas, onko yhtä hyvä kuin alkuperäinen? Tää on ihan kusetus. Tää on alkuperäisen Ironbrewn ja Coca-Cola 50-50 miksi. Ja tosi vähän hiilihappoa. Voi. On tähän hyvä silti. Tähdet? Anna silleen. No en kyllä nyt. Toinen hörppö oli aika huono. Mä annan 2. Selvä. Joisin jos olisi tarjolla jossain, mutta ennen tosta toista tölkkiä kyllä todellakaan. Selvä. Kaikki kamat hajoi tänään. Immukuppi kiinni, kaikki hajos. Näin. Se pyörii, sen ei pitäisi pyöriä. Pitää ostaa työkaluja, mä saan korjattua kaikki vehkeet. Mutta nytten kokeillaan, josko. Kyseenalaisin kunnia. Heiluttelee vähän ensin. Katso, se irtoaa näin ja... Kato, ei irronnut ekalta täysin. Pitääks ottaa KSP, kumpi saa lämästä? Ei se lämästä. Vedät ihan täysillä. Kaikki mitä lähtee. Mä laitan se silkkihansikkaalle kiinni. Laita toi ensin. Aha, sekin hajos. Se oli jo rikki. Valmiiksi. Pahan kuuluisi ääni. Vielä on kiinni. Sitä täytyy vähän lämästä. Ennen kuin se menee. Oi. Ei! Voi perse. Kato, se jää tänne kiinni. Se jää sinne. Niin, sit kun se nousi katon, niin se otti sen mukaan. Fuck. Nyt lähdettiin korjaamaan. Ei toiminut. Kuultiin huhua, että Kukusassa olisi korjaama, mutta sinne on aika pitkä matka vaan. No. Elikkäs, näytäpä mistä tultiin sisään. Pabenista. Missä ollaan nyt on? Pretoriuskopis. Ja missä on korjaamo? Kukusassa. Ai, ja mä etsin yhtä pientä väliä varmaan kuin 2 tuntia. No joo, mutta me pysähdeltiin ja toi on hiekkatietä asfaltti. Mut silti aika kaukaa. Nähtiin sarvikuonoja. Aika jänniä otuksia. Ja sairaasti isompia kuin mitä mä oon koskaan luullut. Niitä on ainakin 5 tossa tämmönen pikku lauma. Tai en mä tiedä kuin iso lauma on. Mä oon kuvitellut noin 1-2 örkkiä yhdessä, mutta niitä on aika iso lauma tossa ihan tien vieressä. Okei, jokainen on isompi kuin meidän pikku rissani. Ollaan niin puolella, jos ne suuttuu meidän lepposen näköisiä otuksia. Pommattiin girahvi. Tää on taas näitä, että pitää... Luulis hyvä kuva tulla. On tuolla korvajuuressa lintu. Kato niin panki. Se selässä on toinenkin. Mussuttaa. Siisti tyyppi. Lintu on sen kaveri. Se syö niskasta kaikki kirput. Siellä on monta lintua. Ja tähän ne kävelee niinku tiellä ja tien viertä.
Ja se on 100% villieläin. Ei tää mikään eläintarha. Tää on niin upeet oikeesti. Tää on paljon hienompi kuin mitä mä ikinä ajattelin, että vois olla. Erinomaisen hyvä. Jasoo. Vähän tämmönen tomaatti, mieto, chili maku. 4,5. Oho. You like? Joo. Perkukama. Ostetaan lisääkin Ghost Popsia. On sairaan hyvä. Mä annan mies miinus. Oho. Tultiin Skukutsaan, joka on Krügerin isoin kämppi tai kylä. Tultiin korjattaa autoa tänne, mutta sitä korjaajaa ei kiinnostanut niinku yhtään. Ihan auton korjaajat on kaikki ollut samanlaisia. Se levitti kätes heti. Pitää soittaa jonnekin valmistajaa ja tilata jotain osia. Niin. Jep. Niin. No, me tultiin nyt sit syömään tähän. Täällä on aika mielenkiintoinen tää piharakennus, missä voi syödä, koska tuo katossa on lepako. Otettiin vähän järeemmät keinot käyttöön. Raksafirman pihalla. Iso porukkaa. Porataan vähän reikää. Koko kylä kattoo. Mahtavaa palvelua. Kaverit fiksas sen meille. Tuo on maastopalo. Kato perkele. Liekit puskee. Liikittä puske. Nyt on Afrikka-fiilis. Nyt jos joskus Afrikka-fiilis. Oli semmonen tsotsi-meininki siellä ja väännettiin ja puska palaa täällä ja ties mitä. Ei, tsotsit on gangsterei. Tsotsit on gangsterei, mutta siellä oli kyllä gangsterei siellä alueella. Gangstereitakin joo. No oli Erittäin esimerkillisiä asiakaspalvelijoita, ne 2 kaveria siis, kun poraili vähän meidän vuokra-autoa. Pomokin tuli siihen katsomaan, kielsi meitä erikseen, että tippi ette anna, että mä maksan noilla tuntipalkkaa. Joo, ja tuli 2 kertaa lopuksi sit vielä silleen, että ette jätä mitään näin hepuille. Ja mä maksan tuntipalkkaa tästä näin. En mä mikään ekspertti oo, mä sanoisin, että tää on ihan vitun ruma. Mikä meno? Ihan perus Tänään puhutaan. Tänään mennään keinumaan. Mä voin työntää, kun sä keinut. Kiitos. Työnnä sut sinne rotkoon. En mä tiedä, tarviiko sä työntää. Meinaaks gravitaatio hoitaa sen homma? Joo, mä luulen.
Aika sumunen keli. Mut kyllä mä jo tossa ajattelin, että kyllä mä sinne tuntemattomaankin voi hypätä, jos... Käytiin reunalla kattelemassa siis. Niin. Mutta se keino ei ole auki. Turvallisuusongelmien takia. Täytyyhän jossain muualla sitten sen keinuun vaan. Niin. No niin, ei päästy rotko hyppäämään niin keinuun, niin... Mennään lentää. Mennään lentämään. Nyt saatiin niin hämätät ohjeet, että mä en tiedä, että olemme oikeassa paikassa, mutta jotkut liput me ollaan ostettu lentsikkaan. Joo. horsepower, 2.2 litre. The complete aircraft sitting here on the ground empty, 180 kilograms, and with a full Amazing, with a full tank of fuel, 75 litres. Yeah. 5 hours flying time. 5 hours? Yeah. I gotta have one of these. Aina. Aina 5. Ylös. Nyt joo. Nyt. Lähdetään ryykeriin. Ei. Jos mä nukun vähän. Ei nukkumista. Ei enää mukavaa mökkeilyä ja päiväretkiä. Nyt alkaa todellinen roadtrippi. Ei muuta kuin baanalle. Ei kiinnosta.
sleeps tonight. Wimmawe, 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 wimmawe. Mikä se on? Onko se sakali tai hyeno? Mene. Eikö tuoda? Aavikkokettu. Joo. Tuo siisti näköinen elukka. Blackback chakal. Onko se musta selkä? Ei. Mistä on valkoinen selkä? Puhuvele. Bisone. Onks toi puhuveli vai gnu? Toi on puhuveli. Onks näin? Toi on niin puhuveli, että... Mikä ei noin puhuveli? Ja toi on muuten puhuveli. Oliko ne noita aikaisemminkin? En mä tiedä. Kavassa ei vaan. Alright. Good job. Rapsahti sakot. No. Onneksi oli hyvin pienet sakot. Joo, 10 euroa. 10 euroa sakko. Eli päästin tällä kertaa hyvin pienellä. Työ alkaa laskeutumaan Krügerpuisto ylle ja hyönteiset tulee esiin. Ja linnut tulee hyönteisten perässä. Saatiin kämppä. Jee. Vähän arvelutti, koska meidän varaussoitto tänne oli semmonen aika epämääräinen. Linja katkesi 10 kertaa ja mä en ollut varma, että onko meidän kämppää varattuna vai ei. No niin, se on hoidossa. Tänään on ollut aika rankka päivä. Kauhea kiire, että me ollaan ehitty tänne näin. Tavallaan tää ei ollut kauhean pitkän matkan päässä, mutta koko ajan sokkeloista vuoristotietä ja sitten täällä on taas sopeusrajoitukset ja koko ajan jotain nähtävää, niin sitten taas typerää ajaa koko ajan kauhealla vauhdilla niiden ohi. Ja tosiaan saatiin ne sakotkin siinä matkalla sitten. Nyt Ja kiire jatkuu. Kauppa menee kotkiin. Kauppa menee kiinni, ravintola menee kiinni. Aamulla pitää herätä aika, sillä on kiire nukkumaan. Aamulla meillä on semmonen aamuajelu. Mennään safariauton kanssa, päästään tonne vähän offroadilla katsomaan, kun aurinko nousee, kun kissat sit palailee takaisin metsästysreiteiltä. No, mitä löytyis, kun tultiin syömästä? Ja tämmönen iso kaveri tulos kylään. Eikö monta pientä? Ja monta pientä, joo. Lentäpä paska, meillä on tuon rahanpaat. Siinä on maailman eteläisin baobab-puu. Hämmästyttävää, eikö totta? Onko aika hämmästyttävä puu? Me ollaan syömässä ja tää käy linnut ihan villeinä. On mun kaveri. Vähän hirvittää, me ollaan norsulauman keskellä. Toisen puolella tietää osa laumasta, että osa on tässä toi kaikkein isoin örisi äsken tuolla. Se pysähtyi kyllä syömään. Aika leppoi siinä taitaa olla. Joo, ennen orosta vissiin täällä auto jo tuuttailu. Joo, mutta Voidaan me mennä sitten.
Tähän sairaan hieno paikka. Tässä voi rauhassa istuskella ja katsella mitä kaikki elukat puuhailee tuolla. Hippoja ja krokotiileja ja kotkaa ja lintuja lentää koko ajan ohi. Ankat tai jotkut linnut varottelee toisiaan tosiaan, kun krokotiilit menee liian lähelle niiden pesää ja antiloopit meinaa tuo juomaan tuohon vedelle ja pikkulintoja menee ja koko ajan lentelee pörriäisiä. Vähän koominen tilanne, kun meidän pitäisi ihan oikeasti päästä tuosta ohi. Kello on 5:30. Meillä on 1,5 tuntia ajomatkaa jäljellä. Kämpin portti menee kiinni 6. Kello on 4:30 siis. Niin 4:30 kello nyt. Joo. Toi villi elefantti. En mä voi ajaa tosta vierestä autolla. Niin vaikka siitä mahtuis, mutta toi ei just tiedä mitä toi tekee. Tuo norsu pakottaa, mutta se on vähän se. Tuhma norsu lihottaa sua. Se syö saamarin kuivaa heini, tai tämmöstä risukkoa tosta noin. Sille ei oo kaikki ihan ok. Ja me ei huonoksi onneksi toi kuiva risukko ei lopu ihan heti tästä tienposkesta. Elikkä se on se just niin kauan kuin sitä huvittaa. Lähdetäänkö kiertää? Ja me ei voida sillä mitään. Kuinka paljon kiertää, jos kierretään? Aika paljon. Lähdetäänkö me kämppiin ennen kuin portit meneekin? Jos me vedetään hanapohjassa. Tai siis niin Mitä? nopeusrajoituksen maksimi koko ajan. No sit mennään. Että tultiin sitten elefanttipaikasta alle kilometriin, täällä on joku puhvelijono nyt sit. Jos muistat lukeneesi, niin puhvelet ovat erittäin arvaamattomia ja voivat hyökätä pienestäkin syystä. Ja me ajetaan ajaa autoon nyt lauman läpi. No sit me mennään elefantin ohi. Muuten me ei ehditä sinne kämppiin. Oi saatana sentään. Niitä on kyllä ihan hulluna tuolla. Niin jo. Niitä on tuolla siis. Vielä on, siellä on. Tässä lukee, että elefantit on yleisesti ottaen rauhallisia. Puhvelit yksi Afrikan vaarallisimmista eläimistä. Joten piip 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 elefantin luo. Yritetään elefantin ohi mennä kaahata. Odottaa, että kato nyt se menee tuonne puskaan enemmän. Niin. Nyt se ottaa vielä etujalan sinne. Niin. Valmistautuu hyökkäämään kuitenkin. Ei se. Ei helvetiläinen. Ja nyt se on siellä puskas niin paljon kuin se menee. Nyt vois yrittää. Me niin kaukaa kuin voit. Sitten kun saat sen kohdan, niin sit vähän reilummin kaasu, että päästään, ettei se istu meidän päälle. Sinne jäi. Pelottiko? Saatanasti. Nyt ollaan tien päällä taas. Afrikkalainen hiekkatie. Kaikki kamat kontissa. Ei mitään paikkaa varattuna eteenpäin. Jona voi. Erittäin hyvä fiilis.
Radios ei soi mikään muu kuin rävelleri. Nyt kun se kroko imasee ton haikaran suihin, niin mä saan hyvää jalastoa. Kato kun hiippailee toi haikara. Pikkasen pelottaa. Älä näe eteenpäin, sit mä laitan video. Ai. Mua kautta se uskaltaa mennä läheltä krokotiili. Tästä ei oikeesti oo huomannut sitä, mutta mä epäilen vähän. Ohi pääsi. Tuossa on Malelainen portti, siitä me ollaan menossa ulos täältä Krügeristä. Ja vähän haikea mieli jää, koska tää oli hyvä paikka. Leopardi jäi näkemät, kaikki muut merkittävät otukset kyllä bongattiin. Nyt kun ollaan ulkona Krügeristä, nyt me lähdetään sitten pikkuhiljaa valumaan etelää kohti. Mut ensin pitää löytää yöpaikka. Ajateltiin mennä kokeilemaan Nelsprüttiä, mikä on tää Mpumalanga osavaltio, suurin kaupunki. Se on tuossa ihan pienen matkan päässä. Alle pari tuntia ajomatkaa siis. Mitä? Mitä kello on eri? No? Sä kerroit mulle äsken, että kello on 10:08 illalla. Mä väsyttää niin paljon nyt. Kairi pilkki tuossa ihan täysin. Krüger on vienyt veronsa. Unirytmi on muuttunut eläimelliseksi. Kyllä. Taidat olla päiväeläin. Missä ollaan? Kerro heti. Nelsprütt. Miten sä oot noin hyvä? Mä oon pettynyt suhun. Liekis. Nyt ei mennäkään ihan perussellillä. Kun mä otin jula. Tos kun Ville oli parturissa, niin mä kuuntelin radiosta uutisia. Sieltä tuli, että Limpopon pääkaupungissa Polokvanessa, eli se pohjoisen provinssin pääkaupungissa, oli viime yönä murtauduttu. 7 miestä oli murtautunut poliisin turvasäilöön. Vähän jotain aseryöstämää ilmeisesti. Ilmeisesti jotain ei oikein käynyt ilmi, mitä siellä oli siellä säilössä. Niin kaikki 7 oli sitten ammuttu. Ja yksi poliisi oli haavoittunut tässä tulitaistelussa. Et kyllä tää vissi on niinku ihan... Niin oli siis ammuttu kuoliaiksi. Niin on tää vissi ihan raju meno vieläkin, ettei tän ihan oikein syntynyt Niin. tää maa. Tultiin käväsemään tämmöisessä Blood River, eli Verijoki mestas, missä 1800-luvulla buurit lähti laajenemaan tuolta kaupungin suunnalta. Niitä oli niin paljon, ne alkoi leviämään tänne muualle Etelä-Afrikkaan. Ja täällä tuli Zulut vastaan. Ja tietenkin alkoi lätty lätisemään. Ja täällä on ollut Etelä-Afrikan kovimmat taistelut. Buurit vastaan Zulut. Oli 460 buuria ja 16 000 Zulua. Ja niistä buureistakin taisteli vaan 150. Niin. 3 buuri haavoittu. Joku vitsi 5000 Zulu kuoli. Ja niillä ei ollut edes mitään niinku aikansa parhaimpia aseita. Niillä oli musketit.
Täällä on niinku piiskattu sului niinku aika huolella. Niillä oli aika antiikkiset taistelumenetelmät, mitä tuolta katteli. Ja museo oli aika mielenkiintoinen täällä näin. Sitten kerrottiin sit taistelusta ja historiasta paljon. Ja kyllä ne oikeesti ne sulut oli niin saatanan tyhmää porukkaa. Ei voi muuta sanoa. Ne ei hyökännyt yöllä sen takia, koska niillä buureilla oli lamppuja. Ne luuli, että ne on esi-isien henkiä, mitkä suojelee buureja. Jos olisi hyökännyt yöllä, niin ne olisi piiskannut ne muskettisoturit 10-0. Jep. He odotti päivää. Jos se on niin tyhmä, niin ansaitsee kuolla. Se on mun kommentti. Monen reissu tulee eteen tää ongelma. Rannalle vai vuoristoon? Niin, totta. Niin, me ollaan nyt tän Blood River nähty, niin nyt pitäisi päättää menemään rannalle vai vuoristoon. Onko arvonnan aika? Kyllä melkein nyt on arvonnan aika. Vuorot olisi kyllä lähempänä. Ei merkittävästi. Eikö? Ei. Pari tuntia ajamatta ero ehkä. Vuoden marpukki. Onko mä ollut koligo? Eikö me tosiaan pystytä päättämään? Niin voidaan ehkä päättääkin. Ehkä voidaan. Mennään vuoristoon, eikö se ole lähempänä? Okay. Mennään lähempänä. Mennään vuoristosta. Eli Drakensberg. Drakensberg. Tää on sen verran salainen museo, että täällä pitää painaa nappia, että tänne pääsee sisälle ja että pääsee ulos. Päästiin ulos. Kuin taikuutta. Se aukeaa nappia painamalla. Klik, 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 klik. Kapkaupunki onkin vähän pitkä matka. Pikkasen. Ruvettiin kattele karttaa, mikä on ihan hyvä temppu tässä puolesvälismatkaa. Tämä onkin vähän yllättävästi isompi maa kuin mitä alun perin ajateltiin. Tuot Krügeristä, mistä lähdettiin ajamaan, niin on Kapkaupunkiin 2000 kilometriä linnuntietä. Me nyt edelleen suunnataan sitä kohti ja ajellaan pikkuhiljaa omaan tahtiin, mutta vahvat veikkaukset, että me ei ehitä sinne tällä reissulla. Mikä sääli, koska mä oon kuullut paljon hyvää Kapkaupungista, että se on ollut kiva nähdä. Ei voi mitään. Liian iso maa. Liian iso. Yhteen reissuun. Ei vaan mahdu.